Kerjaa kasvaa luontaisesti Keski- ja Itä-Kiinassa sekä Japanissa. Se on koristeellinen pensas, josta voi kasvaa Suomessa noin metrin korkea ja leveä. Kerjan versot ovat väriltään kirkkaan vihreät ja kirkkaan vihreät lehdet ovat sahalaitaiset ja sijaitsevat vuorottain. Lehtien syysväri on keltainen. Kerja kukkii aiemman vuoden versoilla. Kukat ovat keltaiset, noin 2 senttimetristä 6 senttimetrin kokoisia. Kerja kukkii keskikesästä alkaen aiemman vuoden versoilla. Pallerokerjassa kukat ovat pallomaiset ja kerrotut. Siemenien lisäksi kasvilla on taipumusta levitä myös juurivesoilla. Kerja on menestynyt puutarhassamme kolmosvyöhykkeellä suojaisessa paikassa kirsikkaluumujen alla. Kylminä talvina se on kuitenkin paleltunut maanrajan asti, mutta vesonnut tämän jälkeen kesällä voimakkaasti. Kerja viihtyy sekä aurinkoisessa että puolivarjoisessa paikassa. Kukinta kestää kauemmin ja on näyttävämpi puolivarjoisessa paikassa. Kasvi viihtyy kosteassa, läpäisevässä maaperässä, mutta ei ole muuten tarkka maaperän suhteen. Kerja viihtyy parhaiten kevyessä savimaassa.